Moro! Nyt olisi vuorossa bensapuolen päivitys. Eli mä nappasin tuosta mun punaisesta puntosta bensapumpun pois. Eli tää on siis siellä tankissa. Eli tämä nyt on valmis paketti jo. Eli mä oon poistanut tästä tuon bensapaineen säätimen. Se on tuommoinen palikka. Se on täältä poistettu. Se ei vaan tästä näy, kun tuossa on tommonen vähän erilainen tuo alamuovi tässä näin, mutta eipä sillä nyt ole merkitystä. Mutta joo, eli tämä nyt on sieltä poistettu. Ja sitten tänne on asennettu Valproon 255 LPH bensapumppu. Ja kun tästä nyt nähdään, niin tää on nyt vähän isompi tää bensapumppu, mitä tuo alkuperäinen. Mutta sillä nyt ei ole mitään merkitystä. Et se nyt mahtuu tonne hyvin. Ja tässä nyt katsotaan, niin tästähän puuttuu nyt letkut noista kahdesta paikasta. Ja tässä alkuperäistä ne on kiinni. Niin kuin näkyy. Elikkäs kun poistit ton bensapaineen säätimen täältä, eli mä otin kokonaan, tosta vaan otan tuo klipsi pois, tuo tommonen sokka, vai mikäli onkaan, otetaan pois. Ja sitten se lähtee pois toiminnasta, se voi nypää tosta kokonaan pois vaan. Ja sitten pitää nämä letkut täältä, nämä voi ottaa kokonaan pois sitten, mikä täällä nyt menee. Eli me ei haluta kiertävän sen bensan tätä alakautta ollenkaan tai täältä näin. Eli ne napsastaan pois. Sitten laitetaan suoraan tätä pumpulta menemään tuo letku tänne lähtöön, eli tuonne. Tämän paineen säätimen poisto aiheuttaa sen, että me joudutaan asentaa sitten oma bensapaineen säädin sitten tilalle. Mutta se nyt on kohtuu yksinkertainen homma ja sitten me pystytään säätämään bensapainetta. Ja siinä on sekin hyvä puoli, että sitten ei kun tulee ahtoja, niin ei bensapaine tipu enää, kun se on niin kuin alipaine ohjattu. Ja se on myös se hyvä puoli siinä. Niin. Ja sen takia mä joudun tää justin tekemäänkin. Muutenhan mä voisin vaihtaa ton bensapumpun vaan toiseen, ton Valproon kunnon bensapumpun tuohon toisen tilalle, alkuperäisen tilalle, ja se olisi siinä, mutta mä haluan saada se, että se bensapaine pysyy samana ahdoillakin, niin ei suuttimet lopu niin helposti kesken. Bensapaineen säädin, mikä me asennetaan, niin se tulee paluulinjaa, eli me joudutaan paluulinjasta laittaa täältä sieltä suutinkiskolta tankkiin. Eli mullahan tuli tähän kohtaan se sitten. Oli se AN6 bensaletku tuli vaan sieltä keulilta tänne näin. Mutta mä nyt teen varmaankin niin, että mä käytän evap-linjaa, jos se nyt on ehjä. Siis jos se on ehjä. Niin mä käytän sitä niin. Mullahan tämä oli siinä punaisessa niin aluksi. Niin mä käytin sitä vaan paluulinjana ja se toimii ihan loistavasti. Mutta mä ajattelin, että siinä on jotain vikaa, että se ei ikinä tule toimimaan. Niin mä vedin kumminkin sitten sen paluulinjankin erikseen oikein. Ja se oli ihan turhaa, tai mä sen huomasin, että en mä sitä hyötynyt mitään. Mä nyt yritän päästä helman kautta ja mä käytän sitä evap-järjestelmää. Eli sen tankin höyryjen poisto, mikä menisi niin kuin tankilta imusarjaan, niin mä käytän sitä linjaa sitten bensapaluulinjana. Sitten katsotaan, miten se onnistuu. Tää bensapumppu on täällä takapenkin alla. Tämmönen. Mä kerkisin pistää ton toisen tonne jo, mutta noin, ja sitten mulla on tässä tämmönen tehty työkalu tähän. Tähän saa kyllä ostettuakin työkalua, mutta mä tein itse tämmösen. Eikä siinä on vaan pari lattarautaa, sitten pari kierretankoa ja timmisovitus tänne, kun tuolla on tommoset niinku tavallaan hampaat. Niin noihin lukittuu tuo mun työkalu. Ei tähän saisi kyllä ostettuakin oikein kunnon työkalua, mutta minkä takia ostaa, kun
itse tekee tämmösen käytännössä ilmaiseksi. Ja ihan hyvin toimii. Niin tästä vaan avataan vastapäivää ja kiristetään myötäpäivää. Juu, semmonen systeemi. Ja tämä on varsin toimiva patentti tuo. Vähän jouduin käyttää jatkovarta tossa, mutta kyllä sitä lähti. No nyt olisi tuo bensapaineen säälin paikallaan. Eli tämä on sama mikä oli vanhassa puntossa. Ja tuli tohon samaan pulttiin taas miten se olikin siellä niin. Hyvin menee tähän samalla lailla kun on sama kori. Ja tässä on siis se. Mä käytän sitä evap-linjaa paluulinjana. Se menee tossa. Se menee tuonne noin. Samalla lailla kuin vanhas mulla oli ekana. Mutta mä päivitin sen myöhemmin sitten paremmaksi. Mutta sitä ei hyötynyt mitään. Se oli aivan turhaa. Ajan haaskausta ja meni aika paljon sitä AN6 letkuakin. Se ei ollut kumminkaan ihan halvinta. Tämähän on vapari, niin tässä ei oo paluulinjaa vakiona. Eli tässä oli vaan se bensanpaineen tyhjäysventtiili. Tässä näkyykin sen korkki vielä niin. Mä otin sen pois sen sielun ja laitoin tähän. Tein saman patentin, mikä oli vanhassa puntossa. Eli tämä on Hitsin suutin. M8 suuti. Se menee sinne käytännössä heittämällä tuonne noin. Piti vaan antaa reikää isontaa. Ja niin helppo systeemi. Eli näin tohon saa sun paluulinjan tehtyä sitten. Eli tämä letku tulee tänne vaan. Tuohon piti tosiaan tehdä tommonen pieni ura, että tuo letku ei luista pois paikalta. Tähänhän meni suoraan semmonen bensaliitin semmonen mitä saa. Menis tuohon noin, mutta eihän mä semmoista nyt mistään saanut tää hätä. Niin mä tommosen patentin tähän nyt tein sitten. Elikkä tuo vaan takataan tonne ja kiristin kiinni, niin se on sillä selvä. Kuvataan nyt tätä autoaltakin vielä, elikkä mulla oli niinku ideana käyttää tätä evap-putkea koko matkalta. Elikkä se on siis tämä tässä näin. Tämä on se bensan tulolinja ja tässä on se evap-järjestelmä linja. Mutta täällä oli jossain joku tukkeuma täällä evap-linjassa. Eli tää vaihtuu. Se on tähän asti tähän asti tää on metallinen. Se vaihtuu tässä kohtaa muoviseen, mikä tässä nyt näkyy tämä lärpäke. Elikkä mä käytin pelkästään tänne metallisen osa, mikä tuli tähän asti, mikä näkyy siellä ylhäällä siellä konehuoneessa. Mä vedin tästä tän AN6 letkuun, vedin tänne. Tähän veti yhteen kohtaan tähän liitospala, kun ei riittänyt tuo, mutta kumminkin, niin nyt se menee sinne tankin sinne kanteen. Mä en tiedä, jossain täällä oli se tukkeema. En tiedä mistä kohtaa, niin ei tosiaan mennyt bensan läpi sitä kunnolla. Tai meni, mutta tosi heikosti. Et se kun mä jätin sinne, ja tänne jäi paine tänne linjaan. Ja siinä meni tuntikin, että se oli nollautunut, tai että oli nollapaaria enää painetta, että siellä oli aika paha semmoinen tukkeuma. Ja tämähän siis olisi mennyt suoraan sinne tankin päälle. Siellä on semmoinen tavallaan venttiili tai semmoinen kohta siellä niin. Se olisi mennyt suoraan siihen tankin tänne, tässä on tankki. Se olisi mennyt suoraan siihen tankin päälle hyvin, niin voisin voinut hienosti käyttää evap-linjaa kokonaan, koko matkalle. Eli mä olisin voinut tehdä pelkästään muutoksia tuonne konehuoneeseen sinne ylös. Mutta nyt mä voin tehdä tästä kohtaa sitten uusiksi. Mutta eipä toi nyt kova ongelma, tai kova homma ollut, ei ollut iso ongelma korjata. No joo, ja vihdoin nähdään tää bensapaineen sääli toiminnassa. Täällä näin.
Viime videossa oli 15 lämmintä, nyt on 15 pakkasta. Että joo, vähän kesti tän videon kanssa. Oho. Täällä on vähän muovi irti, no ei se haittaa. Pikku juttu. Tänne tosiaan tein sen jakopäärempaan silloin keväällä. Mutta joo, niin niin tosiaan tässä oli ennen se punamusta, mikä oli mulla sinne punaisessa puntossa. Mut se alkoi pikkasen vuotamaan tuolta noin. Niin mä tilasin suoraan uuden, kun tommonen maksaa 40 €, mitä se oli, niin aivan sama, niin tilasin suoraan sitten uuden siihen. Niin. Tässä on vaan tosiaan tää mittari on PSI:tä eikä baaria, mutta se nyt saa äkkiä laskettua. Nyt sillä on noin 50 PSI:tä, niin se on 3,5 baaria. Ja tähän tulee tosiaan tää alipaine nippa on tosiaan tähän, niin tässä niin mä laitan tuolta imusarjasta, imusarjan alta on yksi paikka siellä niin vein tohon vaan sitä ton letkun. Et saa sen toimimaan tuon tosiaan tuon kuormituksen mukaan. Oho, saipa sammutettua tuota auton näköjään. Ei tykännyt vissiin oikein tosta. Mutta joo, tosiaan tämmönen näin ja nyt tämä toimii hyvinkin tää bensapuoli nyt tässä. Niin ja tässä oli sen takia tämmönen viive, koska multa täältä mullahan täällä oli tää Ecomasteri kiinni. Tai laitoin heti ton bensapuolen jälkeen kun sain kuntoon. Tuolla Ecomasteri, tuo päätti pimahtaa. Kipinä hävisi, mä kerkesin kuvaa sen yhden ajopätkän tossa tiellä vaan mikä tossa nyt menee, niin kuvasin pikku ajopätkän ja sen jälkeen kipinä hävisi. Kerkesin vähän sitä säätelemään ja näin, mutta kipinä hävisi, niin oli pakko ottaa pois, niin tää on niin vaporinen ollut sen jälkeen ja ei ollut oikein motivaatiota tästä jatkaa, eli pitää se uusi Ecomasteri hommata jossain vaiheessa. Niin tämä bensapaineen säädin tuli tosiaan tähän paluulinjaan, eli tässä on suutinkisko. Tänne tulee bensalinja tankilta, mikä tulee pumpulta, se on tämä. Sitten tämä lähtee täältä. Tässä ei ollut vakiona mitään. Siinä oli vaan se paineen tyhjennysventtiili. Niin mä tein tähän tommosen nipan, mihinkä sai kiinni sitten ton letku. Niin tästä lähtee paluulinja sitten tankille ton bensapaineen säätimen kautta ja tuolta menee sitten evap-linjaa pitkin tankkiin. Se loppuosan mä joudun tekemään uusiksi, kun siellä oli joku tukkeuma. Mutta juu, tämmönen systeemi. Ja tosiaan tuolla alipaineella, ja tässä on tämä näin, niin letkun paikka, niin tuolla pidetään se paine tasaisena sieltä. Että se suuttimelle tulee sama paine koko ajan. Sitten olisi enää Ecomasteri-asennus, mutta siinä kävi viimeksi vähän huonosti, niin tosiaan en tiedä, että laitanko mä Ecomasteria enää ollenkaan. Sen takia mä tässä ollut vähän motivaatio kateiskin, mutta kai mä yhden semmosen ostan vielä, että saadaan tuo Eatonin M62 Remmiahin toimintaa. Mut saa nyt nähdä. Mutta joo, eipä tässä tällä kertaa tämän ihmeempiä. Morjens!